No yhden kerran me oltiin Lapissa ja tota, niin meidän basisti Jarmo sanoi yhtäkkiä, että kohta saa tietää, hävetä silmät päästä. Se veti yhtäkkiä kaikki vaatteet pois ja viikkasi ne sitten tuolille ja sen jälkeen lähti tanssilattialle ja no, portsarit heitti sen ulos ja hankeen ja ulkona kuitenkin 12 pakkasta. Se juoksi meidän mökille niin kuin pakkasessa alasti. Ja mä kävin seuraavana päivänä hakeessa sen vaatteet sieltä baarista. Kaikkea voi kestän hiljaisuuden, yöni yksinäiset, sen ettet peittoani vie. Kestän sukujuhlat, mä jaksan jankuttaa, et tälleen meni nyt tää tie. Mielen raivon puuskat huutoni hillitse, en kaipaa lohtuasikaan. Siedän säälin lääkärin, mut hei jo tunnin jonotin, voitko sen lappus kirjoittaa? Mun täytyy matkaani jatkaa, sinä ja hän, sen käsitän, olette yhdessä siis ja aina, sinä ja hän, sen ymmärrän. Sylissä toisten ne kuulakkaina, sinä ja hän. Kaupunki täynnä ihmisiä, tolla kitaralla. Ehkä parempi, jos jotain kohajuokaa, niin ei soita sit mitään. Ei, hilputtelis me siellä jotain niinku... Hilputtele. Tätä ihan arvo. Sitsäröä päälle. Häh? Eko sitsäröä päälle. Ei, tää rupee räjähtää tälle. Sitten tähän voisi jäädä vähän ehkä ilmoille. Tuli sinne fiilis vaan, että ei niinku niittaa sitä välttämättä mihinkään vaan. Joo, se on vähän jää niinku ehkä ilmoille ja sit se jää sitä... Rodeesti. Koska siis jos me ei tehdä sotalopetusta, meidän aina biisiloput ja aina roikkuu ilman. Niin, no niin. Ei oo paljon muita vaihtoehtoja. Sotalopetus on semmonen klassinen, että kaikki hakkaa helvetistä kaikkeen. Monet biisit loppuvat usein keikoilla.